Moikka ja toivottavasti teille kaikille kuuluu hyvää. Minä olen niin yksin. Minulla ei ole tässä elämässäni ketään, joka ymmärtäisi minua. Tässä maailmassa olen aivan yksin. Ne on semmosia lauseita, joita toisinaan kuulee ihmisten suusta. Tosi monella meistä on ollut tämmöisiä kokemuksia yksinäisyydestä. Kokemus siitä, että kukaan muu ei pysty meitä ymmärtämään. Kokemus siitä, että kukaan ei välitä meistä. Kokemus siitä, että olemme yksinäisyydessämme arvottomia. Ja moni myös aidosti uskoo näihin kokemuksiinsa. He ihan aidosti uskovat, että he ovat jääneet tässä maailmassa aivan yksin. Ja mun korviin tämä kuulostaa aina valtavan surulliselta, koska mun mielestä me ihmisinä emme ole koskaan yksin. Edes niinä synkimpinä hetkinä, kun meistä itsestämme tuntuu, että olemme aivan erillisiä kaikista muista, niin todellisuudessa asiahan ei todellakaan ole näin. Me, sinä ja minä, me ollaan ihmisiä, ja meitä ihmisiä on tällä maapallolla 8 miljardia. Kokonainen valtava ihmiskunta. Ja se 8 miljardia on älyttömän kokoinen luku. Ja mä voin vakuuttaa, että sinne 8 miljardin ihmisen joukkoon mahtuu satoja tuhansia sellaisia ihmisiä, jotka ovat tälläkin hetkellä tismalleen samassa tilanteessa kuin missä me itse olemme. Aivan sama, mikä ongelma meidän elämässämme on, niin me emme ole sen kanssa yksin. Meillä on valtavasti kohtalon tovereita. Ja toki me emme heitä välttämättä tunne. He saattavat olla jossakin kaukana. Mutta ainakin itseäni lohduttaa jo se ajatus, tieto siitä, että heitä on, ja heitä on paljon. Ja periaatteessa meillä on jokaisena hetkenä mahdollisuus etsiä heidät. Meillä on mahdollisuus kurottaa kätemme pois siitä omasta pienestä kuplastamme ja etsiä niitä ihmisiä, jotka ovat kokeneet ja kokevat tälläkin hetkellä niitä täsmälleen samoja haasteita kuin me itsekin. Mutta kokemus yksinäisyydestä on sillä tavalla petollinen kokemus, että se vähentää usein halua suorittaa tämmöistä yhteydenottoa muihin ihmisiin. Yksinäisyyden kokemuksen sisartunteita on usein esimerkiksi semmoinen tunne kuin häpeä. Ja häpeä on tunne, joka saa meidät sulkeutumaan vain omaan pieneen seuraamme, käpertymään mahdollisimman pieniksi ja välttää kontaktia muihin ihmisiin. Häpeä ylläpitää yksinäisyyden kokemusta. Ihminen, joka häpeää, ei halua, että muut edes näkevät sitä, mitä hän käy läpi. Hän ei halua, että muut tietävät hänen kokemuksestaan. Ja sen takia yksinäisyyttä on usein tosi vaikea torjua, sillä yksinäinen ja häpeää kokeva ihminen käpertyy itseensä ja aktiivisesti välttelee yhteydenottoa muihin ihmisiin. Hän välttelee sitä, että kurottaisi kätensä sen oman kuplansa ulkopuolelle ja etsisi itselleen kohtalon tovereita. Ja tämä voi ennestään syventää sitä yksinäisyyden kokemusta. Me ajattelemme helposti, että vain minä koen näin. Vain minä olen kokenut tällaista. Vain minä olen tässä kamalassa tilanteessa. Ja vastaavasti ne miljoonat muut, jotka ovat samassa tilanteessa, kelluvat niissä omissa pienen pienissä kuplissaan ja kokevat samoin. Ja tämähän on valtava tragedia. Maailma on täynnä yksinäisten ihmisten yksinäisiä pieniä kuplia. Ja tämän takia mun mielestä on tosi tärkeää muistaa, että jokainen meistä ihmisistä on osa tätä valtavaa maailmanlaajuista ihmiskunnan verkostoa. Ja mun mielestä me saadaan olla ylpeitä siitä, että me ollaan kiinni tässä verkossa. Moni jotenkin väheksyy ihmisiä, väheksyy ihmiskuntaa, ajattelee, että me ihmiset ollaan ikäviä olentoja ja että on kamalaa olla ihminen. Mutta mä en itse kyllä yhdy tähän oikeastaan mitenkään.
Mielestäni on hienoa olla osa tätä valtavaa verkostoa, tätä valtavaa organismia, jonka me kaikki yhdessä muodostamme. Ihmisyys ja muut ihmiset ovat voimavara, joka meillä kaikilla käytössämme. Me emme ole koskaan yksin. Ja sen takia siihen ajatukseen, että minä olen täysin yksin, kukaan ei minusta välitä, kukaan ei voi minua ymmärtää, siihen ajatukseen ei kannata langeta, sitä ei kannata ottaa liian todesta, koska se on se tapa, millä tämä yksinäisyyden tunne ja häpeän tunne suojelee itseään. Se pyrkii aktiivisesti estämään sua kurottamasta sitä kättä pois sieltä omasta kuplasta ja ottamaan yhteyttä muihin ihmisiin. Se uskottelee meille, että me olemme omien ongelmiemme kanssa jotenkin erityisiä. Ei ole muita samanlaisia. Kukaan muu ei koe samaa. Mutta mä vakuutan, että kyllä kokee. Tuhannet, kymmenet tuhannet, sadat tuhannet ja miljoonat kokevat täsmälleen samoin. Ja mä uskon, että hekin sisimmissään haluaisivat löytää sen menettämänsä yhteyden muihin ihmisiin. Ja ehkä he eivät itse siihen kykene. Ja sen takia on tärkeää, että on mahdollisimman paljon niitä ihmisiä, jotka ovat sen yhteyden valmiita luomaan. Ja se vaatii rohkeutta, se vaatii uskallusta, se vaatii vaivannäköä. Mutta se palkitsee ja se palkitsee todella syvästi. Eli muistetaan jopa niinä kaikkein lannistuneimpina ja yksinäisimpinä ja kamalimpina hetkinä, että meillä on tämä mahdollisuus kurottaa oma kätemme oman pienen yksinäisen kuplamme ulkopuolelle ja etsiä niitä muita ihmisiä, koska heitä on ympärillä paljon. Ja moni heistä saattaa olla todella hyvillään siitä, että me uskaltauduimme tulemaan ulos siitä omasta pienestä kuplastamme, astua maailman suurelle näyttämölle muiden katseiden eteen. Näyttäytyä semmoisina kuin me olemme, koska me voimme luottaa, että muita samanlaisia kyllä löytyy. Sille pelolle, että me olemme oikeasti jotenkin ikävällä tavalla erityisiä, huonoja, rikkinäisiä, sille pelolle ei ole todellisuudessa kovinkaan paljon perusteita. Voimme luottaa siihen, että muitakin samanlaisia löytyy aina. Näin. Tällainen ajatus tähän päivään. Kiitos tosi paljon, että kuuntelit. Mä toivotan teille kaikille tosi isosti tsemppiä. Muistakaa, että te olette loistavia tyyppejä ja teillä on paljon annettavaa tälle maailmalle. Palaillaan taas seuraavassa lähetyksessä. Se on moi moi!